No niin, oikein ihanaa isänpäivä sunnuntaita kaikille. Minähän on tämän tuotannon todistetusti ainut faija, joten pääsen tekemään nyt isänpäivä. Hei, katos näitä elatusmaksuja. todistetusti, niin se et ole ainut faija. Ei, toi ei ole todistus. Voi laittaa ei kuitit ole, tulemaan. Niin. Todissa isäpäivä safkaa. Tää on hienoa. Oh. Rehellinen perheisä siellä on. Tätä te olette toivonut ja nyt Sami on luvannut kokkaa isänpäivän kunniaksi meille. Mitä sä kokkaat meille? No itse asiassa eihän minä itse kokkaa. Hei Sylvester, pääs se vikapyykki kuivuun ja tuu laittaa essu päälle, tehdään vähän safkaa. Mikä homma? No ei mulla ole oma hovikokki, eihän nyt rehellinen perheisä itse mitään ruokaa tee. Siellä on Sylvester Lärvinen. Oikein hyvä ilta. Hovikokki! No pitäähän se olla. Kyllä se tekee muutakin tää kuin kokkaa, mutta... Pesee pyykit ja siivo. Näin se menee. Mäkin haluan tällaisen taloudenhoidon. Joo. Mikä ei, ootko sä kokkaillut? Mä voin kyllä kertoa pari tipsiä. Käydään läpi. Mitä herkkuu sä duunaat? Tänä isäpäivän illalliselle niin aletaan tehdä tommonen piikkikampelaa en crew. Elikkä taikinoituu piikkikampelaa ja tehdään... Mä oon jonkun jakson taidun nähdä, että sä te yritit tehdä tuon Beef Wellingtonin, niin tässä samaa henkeä, mutta se ei ihan lapaa sulla mennyt, niin tehdään uudelleen. Siis pakko kertoa tässä välissä, mä pistin Beef Wellingtonin pyörii tossa jokunen hetki sitten ja Sylvester kun näki sen, niin se katsoi ehkä 15 sekuntia ja sanoi, että onneksi tänään tehdään uusiksi, että katsojat näkee, että miten tää tulisi toteuttaa. Eli nyt sä vetoot tähän smoothie-koneeseen, eiks vaan? Joo, smoothie-kone, siinä oli joo. Muutama muukin. Mut hyvän näköistä vatkausta. Ei oo kato, ei oo tollaista hienoa. Kävit hakee sit tollasen. Kyllä joka keittiössä pitää monitoimikone olla. Oh. Niin. Ja katsojille tiedoksi, tänään käytiin ostaa tuotannolle tämmönen hieno Bosch. Kyllä. Hei, ei mitään. Nähdään tos jonkun hetken päästä. Nähdään joskus hetken, no niin. Mä vähän kyttäilen. Sä voit siinä olla taustalla. Oot sä kauan ollut kokkina? Reilu 10 vuotta. No niin. Tehnyt niitä näitä. Mä oon siis kyllä tänään apuna tässä Sylvesterin kanssa, eli en oo ihan tumput suorina. Niin mut pitäisikö me alkaa hommi? Aloitetaan hommi. No niin, hyvä. Tehdään näin. Mistäs me lähdetään liikkeelle? Aloitetaan tehdä dukselle. Sieniduksele. Mikä? Sieniduksele, eli Lärvisen sienipiirtele. Oli. Niin, okay. Eli nyt tehdään smoothie. Mut nyt tehdään se niin kuin se pitää tehdä, okay. Niin kuin pitäis tehdä, joo, kyllä. No niin. Ja yes. Sybe esittelee raaka-aineet varmaan ihan eka tähän. Yes. Kyllä. Eli käydetään puoliksi dukselin tekemiseen valkosipulia, 2 valkosipulin kynttä, champignonsieniä sekä sitten siitäkesieniä. Siitäkesieniä sen takia, että niissä on aika paljon voimakkaampi maku, niin tekee hyvää tolle dukselle. Siis sanois vielä, mikä tää oli? Siitäkesieni. Siraksieni. Siitäkesieni. Siitäkesieni kasvatetaan Suomessa ihan tuossa Hollolassa. Okay. Niin kuin kaikki champignonit sekä sitten siitäkin sieni, että on kaikki niin kuin kasvatettu sieni, että ne ei ole villiä sieniä ollenkaan. Tehdään se dukselle, kääritään kalaa eikä siihen dukselle, sekä käytetään syyskaalia tai syksykaalia, planchataan siitä semmoinen yksi kerros lisää siihen. Wow. Mä en ymmärrä, niin katso, että puhku 2-vuotiaille. Mitä me duunataan? Elikkä siis ideana täysin sama kuin Beef Wellington, elikkä sulla olisi pihvi ensin siellä sisällä. Sen jälkeen sulla on dukselle siinä ympärillä tehty sienistä ja sit sulla oli siinä vielä serranokinkku päälle, eikö? Joo, kyllä. Ennen kuin sä laitat sen taikin. Joo. Ja nyt me tehdään tää sama sienistä, laitetaan vähän variaatio niin sieniin. Kaali käytetään niinku serranokinkku, eli se olisi vähän niinku vähän kevyempi, kun on noin hienostunut kala. Ja sen jälkeen se vielä taikinoidaan ja tehdään sit oikein semmonen krumeluri. Siis kato mikä näköinen tää on tää. No kato, niin kuin... äijä puhuu, kun sä olisit ihan oikein kokki, tiedätkö? Niin, ajatellaan. Mut niin. Tiedätkö, että se on ollut? Itse Gordon Ramsaylla töissä. Eikä, ootko ollut? On. Ihan oikeesti. Kyllä joo. Siis ootko sä saanut niinku, että your food is shit, onko se huutanut sulle? Mulle ei ikinä ollut niin uhkaava, mutta se oli ihan joka päivä. Ei saata, oliko hieno olla Gordonin duunissa?
Oli, se oli pikkupojasta mun isompi unelmia ja monen vuoden jälkeen mistä päädyin sinne, että se on niin tosi näkeä. Ei saakeli. Ei oo joka poika voi no sanoa, että on Gordonin töissä. Ei oo joka poika, nyt päästiin hei tänne aivan vahtavaa. Kyllä, kyllä. Tänkö on momentti. Kyllä se niinku se, kylmät väreet tuli aina kuin isopäinen blondi tuli, käveli sisään takaovesta, se on kyllä. Ai saakeli. Se on kyllä. Hei jatketaan, oliks muita raaka-ainejuttuja, vinotinto? Tehdään kastike, eli valkoviinikastike tai voi tehdä champagnekastike, ihan mitä itse se haluaa kutsua. Eli tehdään reduktio valkoviinistä, valkoviiniin, shallottisipulia, valkosipulia sekä rakuunaa. Keritään sitä vähän kasaan, sekä lisätään kermaa, voi käyttää kuohukermaa tai sitten ruohokermaa, toisessa enemmän rasvaa tai kuohukermassa enemmän rasvaa, suosittelen sitä. Keritään sitä vähän alaspäin ja sen jälkeen porataan tuolla käsiblenderillä sinne vähän voita lisäksi. Porataan. Eli siis porataan ammattikielä näin päin. Me näytetään kohta Sibekaan, miten homma toimii. Joo, Sami, mä luulen, että sä et kyllä näytä mitään. Sä oot ihan kartturilla tässä hommassa. Kyllä. Ainakin vähän kuulostaa siltä, että nyt on amatimees kyseessä. Niin. Mutta aletaan, lähdetään dukselista liikkeelle. Lähdetään dukselista liikkeelle. Sami, kerropa, missä olit viime viikolla, kun et ollut mun ja Voli tuotoksia maistamassa. Se on, kato kiireinen bisnes, mä se ei ihan kaikkea enää ennätä. Ja onhan tässä nyt jonkun verran juostu sun aikataulujen mukaan, niin ei joka kerta ei osu. Aika paljon tuli kommentteja, että missä on rehellinen perheisö. No mutta tässä mä oon. Sä oot kokkaamassa hovikokkis kanssa. Annetaan tää nyt anteeksi tän kerran. Kiitos. Mut ruvetaan, hei, onks Sybe jotain, mistä mä voin aloittaa? Jos sä aloit Duxellesta, niin mä olen tekee kaikkea muut. Selvä. Mitä? Sanoppa se vielä, Sami, kerran se, mikä se oli. Se Duxelle. Duxelle. Joo. No, mutta hei, mä rupean duunaan dukselle, niin te voitte lähteä vaikka omaan kahvin tonne sohvalle. Mä luulen, että se on ihan parempi, että Sype on tässä. Okei. Okay. Mä oon valvovan silmän tässä. Kyllä. Mä otan ihan oman veitsen tosta noin. Eli mitä dukselle nyt, mitä sä niin lähtee käyttämään? Elikkä otetaan nää sienet. Sä voit chatittaa sen veitä tarvi mihinkään. Tää on okay. Tää meidän firma uusi. Iso tuotanto. Isot vehkeet. Isot vehkeet. Just näin. Laitetaan sähköt. Piuha, meillähän itse asiassa sähkömies on jossain ulkon laittamassa sähköäkin kondikseen. Joo, joka kodin tämä monitoimikone. Niin... Tämä on isolla rahalla ostettu tuotannolle nyt tämä blenderi. Tämä piti saada. Nyt mä tiedän, mitä? Miksi piti saada kunnon vehje, kun se ei saisi käyttää sitä. No, mutta sen takia, että piti olla ammatikokki täällä. Eli mitäs nyt? Dukselle, aleta vedä muutaman niistä sienistä sinne alkuun. Eli ettei tehdä sitä lattia kautta. Se on muuten hyvä, että Samilla on ammattikokki. Muutama sinne. Niin ammut muutama sinne, ettei tuu sitä pirtele-efektiä. Vedät tuo yhden valkosipulikynnen sinne. No. Kattokaa nyt rehellistä perheisää. Ei, mutta siis oikeesti mun on pakko sanoa, että mähän teen meidän himas safka. En mä ihan tumpeloa, mutta kyllä on kiva, kun pystyy ottaa tuommoista hovikokkiin. No, on se parempi. Ja nyt tiedätkö, että mä huomasin heti, että on muuten parempi kuin smoothien kohdalla. Siis tämähän on ihan vimosen päälle. Tää on helvetin hyvä. Tää maksaa joku ihan pari markkaa, mutta tää tekee ihan hyvää. Hei, tiedätkö muuten, oot sä Jonttu käynyt tuolla Palasessa? Kuuluisassa? En oo käynyt. Et? On fiilistellyt, että joskus pitäis mennä. Siis mähän bongasin Sybe, kato sieltä mulle hovikokissa. Se oli keittiömestari siellä reilu 3 vuotta, Joo. Siis sehän on tyyli joku Helsingin arvostetuimpia ravintoloita. On, se ihan Michelinit ja kaikki. On. Kyllä joo. Se on ihan kunnon mesta. Siis voidaanko me sanoa, että Laihakokin tuotannossa on tällä hetkellä Michelin-tähden raflan kokki? Se on, kyllä. Näin se on. Laitetaan lisää. Nyt on Sami ampu. Nyt ampuu Sami kovilla. Mutta ettei tää mene pelkästään Sybe-kehumiseksi, niin... Tää on muuten aika hento äänikin tossa koneessa. Pitää laittaa vakavasti harkintaa, että itsellekin ehkä ostaa tollasen koneen. Meillä on missä lusikka. Lusikka. Täältä löytyy. Jonttu on käynyt ennenkin. Mä oon käynyt täällä näitä sun herkkuja maistelee. Viimeksi kun mä Samille Eihän mun tarvitse tehdä mitään tässä. Mä oon saanut ripsikutsun Hangon mökille, ei oo näkynyt. Ja sit kerran kun sä sanoit, että... Tuo on hieno laite. Oh. Ja sit viimeksi kun sä sanoit, että sä duunaat safkaa ja tuu syömään, niin me tilattiin pizzat. Tuotaan lisätään tähän vähän öljyä. Öljyä. Öljy. Minä tuon. Öljy ja snadisti suolaa tähän. Et sä laita sitä silleen solttoon pehtyyn? En laita, ne on ammattilaisia kun tossa on öljy. Paljon mä laitan? Laita ihan kunnolla.
Jaa, anna mennä vaan. Noi, se on ihan hyvä. Suolaa sen takia tänne, että tota, se alkaa itkeä toi sieni sitä varten, että kun me halutaan tästä kaikki neste pois. Eli kun me taikinoidaan jotain, niin me halutaan kaikki ylimääräinen neste sieltä ensin pois sitä varten, että se sitten itke sinne taikinan sisälle, että se taikina pysyy niinku rapeen. Se oli esimerkiksi siinä sun beef wellingtonissa sillä, niin sä teit se pyreen, niin sit se kaikki valuu sieltä ulos, kun sä leikkaat. Levähtääkö joki se evä? Ei tällä kertaa. Joo, hyvä. Siis kiva nähdä nyt, kun meillä on oikeesti huippukokki. Oh, ja sit jos mä suostun siihen neljänteen tuotantokauteen. Niin jos. Niin. Muuttuukohan mättösafka niinku fine dining safka? Itse saaks kyllä HC-ta. Me hävis katsojat sen jälkeen. Se on ihan. Mut tämähän ei oo fine dining. Tää on siis siinä mielessä, että tän pystyy tekemään mihin tahansa kalaa. Tän pystyy tekemään ihan mihin tahansa kalaa, mut ideana vaan se, että tää on jotain kaikkea semmoista, mitä tässä näkyy se kädenjälki, mitä kuka ikinä haluukaan tehdä siitä taikinasta minkä mallin se tahansa. Et Wellingtonihan aina se pyöree, mut tästä me tullaan muotoilemaan semmonen kalan mallinen. Eli tässä tavallaan niin kuin jokainen pääsee toteuttaa itteensä ja sitten tämä on se niin kuin sen isänpäivän illallisen tai lounaan niin kuin se kruunu siinä pöydässä. Oi, kruunu jalokivi. Kyllä. Rupeaa jo tulee nälkä. Oksukin on sen mukana. Mitäs, onko jotain, mitä mä voin nyt tässä niin kuin, mihin tuota valkoviini, kaadaanko mä mulla ja Jontulle lasiin sen vai? Mm-hmm. Tehdään silleen, että leikkaa tuosta kaksi aloittisipulia. Yes. Eli vähän vaan leikkaa niitä pienemmäksi. Tehdään se reduktio meidän valkoviinikastikkeeseen, eli... Hei, miten sinne ammattikokki, niin mitä olet mieltä nyt rehellisen perheisen tuosta työkalusta? Onko sinulla vähän liian pieni? Ei, pieni puukko vai? Niin. Eikö pitäisi olla niinku sellainen... Tällainen kunnokaava. Mm. Ei, kun pikku tota... Kahva, ammattimies. Pikku kaava. Se käy ihan hyvin tuommoisia. Nyt on muutama salottisipuli. Se voi mennä tänne kattilaan. Yes. Mikä toi niinku valkoviini? Tuolla on nyt jo valkoviiniä. Mä laitoin sinne vähän valkoviiniä ja lisätään, topataan sinne valkoviiniä. Laitetaan vaikka puoli pulloa valkoviiniä tähän. Yes. Ja mikä tuolla niinku valkoviinin käytännössä tarkoitus? Tää on se, että me ollaan tekemässä kastiketta tässä. Elikkä meillä on rasvainen kala, meillä on rasvainen taikina, meillä on aika paljon rasvaa, niin me yritetään tehdä siitä hapokas kastike sen lisäksi. Onko kampala rasvasta? Kampela on tosi rasvasta itse asiassa, eli siellä menee paljon rasvaa siellä välissä ja sen takia se on niin majesteettinen, niin hienostunut kala, kun siinä on paljon rasvaa ja se, kun sä syöt sitä, niin sä voit syödä sitä lusikalla, kun se irtoaa niistä. Oletko sä syönyt ikinä kampelaa? No en. En mäkään. Hei, me tehtiin kiuasmakkarajaksoja. Hei, mä paan toi varmaan pitää panna päälle. Laita takalevy päälle. Tässä on vähän niinku tultu eteenpäin. Elikkä nyt kun meillä on pari shallottia täällä leikattuna isoiksi, meillä on siellä sitä valkoviiniä. Otetaan tosta rakunaa sitä varten, että se tuo aika paljon semmoista niinku hienostunut makeisuutta tähän kastikkeeseen ja sen takia me laitetaan sitä tänne. En oo kylläkin rakunaa käyttänyt. Basilika, rukola, korianteri, ne on ne ehkä yleisimmät. Oregano. No. Mut tämähän alkaa näyttää tosi hienostuneelle. Kyllä. Niin Tuus katsoa, tää on kuin jostain, tiedätkö, kokkilehdestä. Niin joo, on eri kuin makkaraperunat pyörii. Sen takia mulla on hovikokki. Oi juu. Mm-hmm. Mutta ideana on, että teet tästä duksellesta tää. Saadaan kaikki neste pois ja vähän paahdetaan sitä, että siihen saadaan paahteista makuu. Tähänhän voisi laittaa... Chestnutti, sä puhuit siitä. Chestnutti, joo. Eli tuota... Vajaa haltiossaan tästä Sami Yllärissä. Tää on aika kova. No onhan nyt oikeesti kerrankin... Kyllähän mä oon sun niinku ruuat arvostellu aika yläkantti, että nyt päästään oikeesti syömään niinku kunnon safkaa. Noni. Sienet paistuu. Aika hyvä tuoksu lähtee näin. Todella hyvä tuoksu. Valkoviini tuoksuu hyvältä. Valkoviini. Siellä tavallaan ideana nyt, että me redusoidaan sitä, että sieltä lähtee alkoholi pois. Ja sinne tavallaan kiteytyy se semmoinen niinku hapokas kastikkeen pohja. Nää redusoimiset ja redusoimiset ja rydesoimiset ja elikä mennään silleen niinku 20% ton viinin kanssa, eli jos me laitettiin tonne 100% sisälle, niin redusoidaan 20%. Niin se haihtuu siellä. Haihtuu kaikki. Alkoholi haihtuu pois. Sen jälkeen tehdään niin, että lisätään sinne se kerma, redusoidaan se ja sen jälkeen
laitetaan sinne voita ja tehdään sitten se kastike. Mausetaan vähän sitä. Hei, alkoholista tuli mieleen aika tärkeä nimittäin uupu. Silloin kun me tehdään jontukaan ruokaa, niin kato. Täällä on saat ihan nyt valita oman maun mukaan. Mä otan souri. Siellä on souri, ipaa, talviolut. Elovehnäkin on tosi hyvä. Elovehnä. Ipa. Talviolut, no mikä juttu? Talviolut. Vähän tummempi laager. Täysmallas. Mä oon juonut tällä kaudella varmaan 7 souria, niin mä jatkan siitä. Tikkaa sit tästä tohon noin. Älä sitä tänne laita. Se on sit laita sit myöhemmin. Ei toi tiedä mitään ruoanlaitosta. Ei. Mut on toi helpon näköistä. Mites Syde, hei nyt Sami sanoi, että sä oot ollut palasessa duunissa, niin mitäs nyt sitten? Missä sä nyt oot duunissa? Elikkä Muualla kuin Samilla. Muualla kuin Samilla. Samilla mä oon tehnyt kolme kertaa viikossa. Samilla mä oon tehnyt väliaikaistöitä ja mä oon nyt palasen jätin tossa kesällä ja nyt on sitten Boulevardille avaamassa omaa ravintolaa sen Boulevardi 6:een. Ravintola Boulevardia, joo. Siis Ravintola Boulevardi on nimi? Ravintola Boulevard, joo. Ja tää on semmonen annos, mikä se on, niin kuvastaa aika paljon sitä ravintolaa. Et me tullaan tekemään kala- ja äyriäis ravintola, missä on semmonen klassinen cocktailbaari. Eli saadaanko me nyt niinku uuden äijän ravintola niinku mikä tää on tämmönen esimaistelu annos. Timantti. Niin on vähän joo semmoinen niin kyllä joo, että tää on semmoinen mikä edustaa vähän semmoista vanhaa krouvia ja ei mitään niin totista ja sit tässä on näkyy semmoinen vanha käden jälki mikä mun mielestä puuttuu helsinkiläisestä ravintola niinku siinistä, niin tää on nyt semmonen, mitä mä ajattelin tuoda kaupungille. Kuuletko tästä äänestä? Se on esitellyt joskus palasessa, mitä se on mennyt tarjoamaan. Milloin katsojat pääsee maistelemaan herkku? Milloin sä avaat Ravintola Boulevardin? Ravintola Boulevardin näiltä näkymin mennään tuohon joulukuun alkuun. Että se olisi se joulukuun alussa pitäisi avautua. Ja toivotaan nyt sormet ristissä, remontti aina remonttia, katsotaan mitä se tuo tullessaan. Mutta toivottavasti. Tää oli kova hei. Kiitti. Sami, nyt oli isänpäivä ylläri. Oli joo, ja suosittelen kaikkia siis kokeile, jos kerkee vielä isänpäivä tehdä, niin... Mutta eikö tää ole semmonen, että tää voi periaatteessa dusaa vaikka joulupöytään? Tää voi dusaa joulupöytään, tää voi tehdä uudelle vuodelle. Tää on semmonen oikein niinku juhla, eli se mä voin sanoa, että kukaan teistä, joka lähtee tekemään tätä ensimmäisen kerran, ei tuu menee lapa. Eli tätä kannattaa niinku testata. että siitä tulee sen näköinen, minkä sit itse haluaa. Mutta tää on hauskaa tekemistä. Ja tää voi tehdä isän kanssa tai isälle tai mitä tahansa, mutta hauskaa tekemistä. Aika makea. Siis kuulostaa kovalta. Joo. Kuulostaa todella kovalta. Ja tää on kuitenkin semmonen niinku homma, että tää ei kestä hirveän kauan. Me tehdään tää dukselle, me tehdään toi kastike, me planchataan nopeasti noi kaalit. Ja tää on uunissa vaan 15 minuuttia. 15 minuuttia uunissa, se voi nostaa pöytään, se on valmis. Kastike kylkiäiseksi, niin avot. Oi. Kuulostaa hyvältä. Mitäs voiko mä planchata näitä kaaleja? Voi. Flunderaa? Elikkä planchaaminen tarkoittaa nopeasti jonkun asian. Suomeksi se on itse asiassa ryöppääminen. No niin, sieltä se tuli. Elikkä me kiehuva vesi, laitetaan sinne suolaa. Reilusti. Suola reilusti. Onko se niinku, mä yleensä jos mä laitan veden kiehoon, niin mä laitan silloin heti, samalla kun mä laitan vedet, mä laitan suolat. Onko sillä mitään väliä? Ei, silleen mitään mahdollista merkitystä. Se idea on vaan siinä, että kaikkea mitä sä teet, samoin kun sä keität pastaa, niin siinä on suolaa siinä pastassa. Eli se ei ole silleen, että se kaikki suolaa siinä kastikkeessa, vaan että se suolaa myös siellä tuotteessa itse sisällä. Niin, sä voit laittaa ne sinne. Siis ihan vaan heitä sinne? Siinä on kaalilehti jo, laitat ne sinne, katsot, että ne uppoo sinne. Ja plantsataan niitä noin 1,5. Ryöpätään niitä noin 1,5 minuuttia kiehuvassa vedessä. Ja ne menee semmosiksi, ne vähän keittyy sieltä, mutta ne ei mene ylikypsiksi ja ne tuo kauniin tekstuuria, ne on tosi kevyitä. Mikä kaali tää on, kun tää muoto, mä ikinä nähnyt tän muotoista kaalia. No, onks se nyt mikä? Tattikaali. Tattikaali, kun suippukaalille on oma nimi, mutta toi ei ole suippua nähnytkään. Mutta siis samassa voi duunaa kai kaalikäädyri. Joo, kyllä. Valkokaalin, savoikaalin, suippukaalin, syyskaalin, kevätkaalin, kaikesta sen voi duunaa. Tässä on vain isot lehdet, niin se on helpompi tehdä sit. Hei, nyt tänään duunataan kalaa, mutta jos pitäisi tehdä liharuoka, ja et saa sanoa nyt sisäfilettä, eli Wellingtonia. Niin. Mähän niinku rakastan lihaa ja tuommoista. Mikä on äijä niinku semmonen suosikki lihaduunaa?
Pihvi ja pippuri kastike. Pihvi ja pippuri. Tulee myös Boulevardille. Okei, mikä liha? Onko sisukka? Ulkofile. Mä käyttäisin ulkofilettä sen takia, koska ulkofileessä on rasva. Joo. Se on silleen, että kun se marmoroituu sinne sisälle, niin se tekee hyvää sille niin kuin pihvitekstuurille. Joo, se. Mut kova lämpö ja grilli ja sit oikein kunnon klassinen pippurikastike. Tekee helvetin hyvä. Mä opin tänä kesänä uuden kikan. No, kerro. Siis opin ruoan laitosta. Kerro, siis varmaan pitääkin oppia. Miselle täyden kokki täällä himassa. Ei, mutta siitä oppii. Mutta siis mä rakastan grillaamista. Oho. Ja itse asiassa tämä, miksi mä Sybe kutsun, niin juurtaan juurensa siihen, kun sä oot kerran hönäyttänyt mua oikein huolella. Niin. Kun Polseni oli tekemässä ruokaa ja sä väitit omaksi sitä. Niin. Mä ajattelin, että olisi mennyt silleen, että kun Sybe olisi tehnyt mun kanssa, olisi tullut vaan maistelee. Mutta eihän sä taas hängit itses tänne. Pakkoa mulla oli, mä ajattelin, että oli autoja pihan sen verran, mut siis, että sä täällä tätä itse duunaa. Se mitä mä olin sanomassa, niin kun mä tykkään grillaa, niin Roosa itse asiassa tilas meille ruokaa. Se tilas vahingossa niin kuin paistileiket broileriin, mitä mä en ole ikinä tehnyt. Joo. Niin sehän on grillissä paljon parempi, se on rasvasempi. Se on rasvasempi, kaikki jalkapalat on rasvasempi. Joo, ehdottomasti. Me duunattiin paistileikettä siellä. Ne Herlevikaa duunattiin, ne ei kato Wingsburgerit. Aa, ne oli hyviä. Ne oli paistettu. Se aurajuusto on jäänyt vaan vähän kaivelemaan. Mut ne oli totta. Jäikö se dikka aurajuustoa? Tykkään, mut nois tunki siis kaksi kouraista, sit kun näillä ei ole pieni kouraista. Duunattiin vähän semmoista Wingsburgerityylistä, Kentucky Fried Chicken meningellä. Niin paistinleikkeessä tuli tosi mehukas. No, mikä Samillakin leuat noksu siihen malliin ja roksu, että tota kyllä maistu. Oli se piru hyvä. Ja äijä puhuu, että sä dikkaat grillaamiset, Sami. Niin. Miksi sulla on kaasumikro tuolla pihalla? Miksi sulla on grilliä? Niin. Se piti jo tänä kesänä tulla, mutta ei näkynyt. Mainita. Mikäs sitten seuraava vaihe? Nää on nyt ollut sen. Ne on nyt ollut se 1.5 minuuttia siellä. Ne voidaan kaada veden veke vai otaks mä kaada vesi veke ja laita kylmää vettä tilalle, niin saa jäätyä. Okei, ne saa olla siellä. Eiks nääkin rupee olla aika niinku... Well done. Mä sanoisin, että tää on valmis, tää voi jättää jäähtymään. Kastikepohja. Mulla on aika lähellä sitten. Ei, mä haluan nähdä se kastikkeena, kun te teette mitään. Kun... Aika hyvä tuoksu. Joo. Eli se on nyt se semmonen niinku hapokas ja aromaattinen ja se tuoksuu makelle. Ja miten hei nyt, kun kaikki katsojat tekee tää himassa, niin sä suosittelet mulle ranskalaista kuivaa valkkaria. Onko se ranskalainen kuiva valkkari, se on ihan tosi puhtaan makunen, vaan siinä on se, niin kuin se idea, että kala ja valkoviini. Niin, kyllä. Ja sit jos haluaa tirauttaa, jos löytyy vanha pullo champagnea, josta nostaa champagnepullon pöydälle, niin siitä tulee champagnekastikin. Kuulostaa helvetin paljon juhlavammalta. Miten se heit on pakko kysyä äijältä? Siellä on nyt kylmää vettä. Joo. Pakko kysyä äijältä, mitä sä duunat? Duunat sä tällaisia niin kuin joka arkilta himassa? Mm. Tämä on täällä tekemään ruokaa. No ei, mutta sit kun sä oot Samille tehnyt, niin mitä sä duunaat itse himassa? Tuskin sä duunaat niinku tota makaronin hyvää, eli paistat jauhelihaa ja... Ei kun se tekee meillä ne safkat ja mä annan sille dogipäkin mukaan, se syö sitä seuraava päivä. Sami roskat. Kyllä. Siivilöidään sipulit pois. No, ja kaikki täältä remmi. Takasi. Valkoviinit. Hyödynnät sä enää, et noita et? Nää menee Samin kohdille ruuasta. Okei. Okay. Takasi kiehuminen päälle, lisätään kerma. Kerma kun ollaan saada kiehautettua, niin redusoidaan se puoleen. Elikkä nyt tästä, jos meillä lisätään tänne 2 desiä kermaa, niin katsotaan, että sinne jää noin desiverä kerma. Redusoidaan niinku hauduttaa. Haihduttaa. Eli tämä yritin sanoa. Eli se mitä tapahtuu on se, että neste haihtuu ja sinne esimerkiksi jää sitten rasva. Eli se kastike paksuuntuu koko aika. Eli sinne tulee rasvasempi ja sitten laitetaan sinne lisää vähän voita, ja että saadaan tästä tarpeeksi epäterveistä, kun eihän tässä mitään terveysruokia etitä tässä. Eli mitä jätkät yrittää sanoa, niin se mitä tapahtuu saunassa viikonlopun jälkeen, hikoilette teidän viikonlopun paskat pois. Eikö se ole sama asia? Ihan tämä. Sanokaa vielä se hieman. Redusoida. Redusointi tapahtuu aina sunnuntaisen saunassa. Just näin, se on ihan täysin. Ikoilette sen viikonloppu pois. Kyllä. Sitten voisin tuo kala ottaa tuosta nopeasti käsittelyyn. Eli piikkikampela file. Ja tosi kaunis. Tosi kaunis kala, eli sillä on 4 filettä kalalla. Eli se on kampela ui silleen niin kuin
vattalle. Siis Kampelahan on muuten... Kameralle, näytäpä, onpa hieno. Siis elävä Kampelahan näyttää ihan pipsapossuut. Sillä on niinku kaksi silmää samaa puolella. Otetaan täältä nahka pois. Elikkä meille jää sitten nää... Onks toi ruotonen kala? Ei, tässä on yksi semmonen iso keskiruoto, elikkä tää on silleen tosi helppo kala, jos tätä niinku... Tätä saa kalakaupoista piikkikampelaa, ja jos sen löydät jostain semmoista, niin ihan erittäin hyvä, tosi helppo kala rentsaa. Hei, mitäs mä nyt... Laitetaan sitä vähän pienemmällä, kyllä, että sekin on yli sieltä. Ei oo mulla ollut paniikki, mä vaan kysyin, että Eipä tietenkään. Mut joo, muotellaan sit vähän tommonen niin kun... Otetaan ton verran pois siitä. Loput voi tää Samilla, tää on sen verran niinku... Sen verran hienoja koiria täällä, että syötetään toikin sit koirille toi. Sitten on kaalit, Kampela. Kaalit on siinä, eli kaalit tuli planchattua, mikä se oli suomeksi? Ryöpättyä. Kaalit tuli ryöpättyä. Laitetaan ne kylmään veteen, että ne viilenee, ettei ne kypsennä yhtään mitään. Sekä sitten sen jälkeen kuivataan ne nopeasti. Talouspaperi, keittiöpyyhki, eli ihan sama. It's up to you. Tarviiko tämän olla päällä vielä? Se on pois, siinä lukee noniin. H, että se on hot vaan. Okay, älä vittu koske niihin. En koske. kunhan varmisti vaan. sitten kun Dukselle on nytten kuivattu, eli täällä on niin kuin, täällä se näkee... Voiko tämä niinku maistaa, uskaltaako sitä maistaa? Joo, tämä maistuu helvetin hyvällä. Siis se on sitä sieni. Sieni joo, ei sieni piirtelöä vaan Dukselle. Aika hyvä maku. Eri asia. Tähän kohtaan voit laittaa sit se sun klipin pyöriin, kun sä matkaat sitä pitu blenderia siinä sun videolla aikaisemmin. Smoothie. Elikkä siis puhutaan tommos niinku murusta, se olisi vähän niinku malle scrumblea tai mitä se scrumblea se nyt on kuitenkin. Mikä mulla meni vituiksi sit siihen? Miten sit? Se oli se smoothie kone. Niinku se, tossa on paljon vähemmän tehoa. Niin. Niin sit tavallaan niinku se pilkkoo ja niin. Toinen on tarkoitettu siihen, että se menee smoothiksi. Eikö se mennyt vähän puuroksi niin kuin jontuu? Se menee puuroksi. Nestettä. Joo, ja sit se, mutta se tavallaan siitäkin olisi voinut tehdä, mutta se olisi pitänyt vetää ihan tosi pitkälle niin kuin alas sit se redusoi. Mä vedin se redusoinnin aika. Sen takia tuo monitoimikone nyt on tuota. No, niin. No, mutta niin. Se on just näin. Mutta kun kaikilla, niin kuin, sit, kun kaikilla välineillä on niin kuin oma duunissa, niin se on aika silleen yksinkertaisesti. Mutta me voidaan tämä paketti tästä niin kuin, tehdä. Eli saadaan tää kala paketoitua. Tässä voi itse asiassa tehdä tälleen näin tämmösen niinku tämmösen ammattimiehen kikaa, eli tätä kelmua ei tarvii itse asiassa niinku käyttää tälleen yhtä kertaa, vaan ottaa silleen niinku yhtenä kerroksen, voi laittaa tähän pari kertaa, niin tää on helpompi käsitellä. Hei, mitä Sybe, kun sä oot niinku tommonen intohimo kokki, niin koska sä oot niinku, oot sä pienestä asti halunnut kokiksi? Pahomieheksi. Joo, kyllä. Eikö meistä Sami kuin... Lentäjäksi, tuli kokki. Meistä ja Sami kummastakin piti tulla jalkapalloilijat. No se on ihan totta. Ei, kertokas tästä, mihin loppu? Mikä ikä se lopet? Tajusitte, että vittu meistä ei tule jalkapalloilijat. Niin, kyllä se liian pitkään meni. liian pitkään, sen takia ollaan tässä jamassa tehdään tämmösiä hanttihommia nykyään. Meikä YouTubeen. Hanttihommia. kyllä. Mutta tässä ei tarvi olla niin kuin... Tämä on tosi paljon anteeksi antavaisempi kuin se sun Wellingtoni, mikä joo, meni, mikä niin meni, on, mikä, mikä, ihan helppo siihen. Mikä meni ihan vituiksi. laitetaan kaali, laitetaan Dukselle, laitetaan kala. Dukselle kala. Tänne vähän suolaa. Tämän kalan voisi suolata aikaisemminkin, mutta tänään kun laitetaan vähän vauhdilla tätä ruokaa, niin tänään sitä ei ole suolattu. Miten missä vaiheessa niin kun nyt tuo yksi... Pertti tai Maija katsoja tuolta, niin missä vaiheessa se kusee tämä eka kerran? Miksi mikä ei niin, niinku mikä tässä voi kustaa sydä? Ei tässä oikein silleen mitään niinku kustavaa. Tämä on niinku oikeasti aika... Ei tässä ole mitään semmoista, mitä sä et vois... Kusta. Tai siis on paljonkin asioita, mutta kun sit siitä tulee semmoinen niinku oman näköinen. Kyllä se sunkin Wellingtoni oli ihan syötävä. Niin. Sehän oli tosi niin. Hyvä. Siis se oli paras, mitä Gordon Ramsay keittiöstä on ikinä tullut pihalle. Siitä voi varmaan olla montaa. Mä en ole ikin maistanut mun Wellingtonin. Ei no, mutta sitä... Ja mitä kokki aina tekee? Kun maistaa. Siis tiedätkö, mitä päiväkodinhoitaja sanoo? Melissa, aina kun tulee ruokapöytää päiväkodin, niin. Melissa on siis 2,5. Niin. Se on ekana, että mitä kokki tekee? Kokki maistaa. Kokki maistaa. Joo, se hokee tätä tää sohvaankin. Mutta... Okei, sanot, joo mä myönnän, että onhan toi vähän erinäköinen kuin se meikä.
Mut tänne ei tavallaan niin kuin tarkoitus, että jos tästä haluaa tehdä hienon näköisen, niin tää ei saa niin kuin olla vaan liian paksu tän niin kuin tää homma, mitä me tässä nyt tehdään. Jolloin niin kuin, että se on ohut kerros kaalia, ohut kerros sientä. Ja sit, se on, sit tulee tämmönen niin kuin kaunis paketti tavallaan. Sitä ei tarvi mitenkään rullata, sen ei tarvi olla semmonen määrämittainen, mitä sen Wellingtonin kaa piti, kun sen piti tälleen ympyröittää. Sen pitää olla niin kuin, ja lehtikuviot niin kuin Ramsilla. Niin. Eikö tää on myös semmonen niin kuin kotikokille hyvä semmonen harjoitus? Tässä saa niin kuin omaa taiteellisuutta tuoda niin kuin kyllä, esille. Kyllä, ehdottomasti. Sitten kun päästään vähän muotoilemaan tuota taikinaa. Ehdottomasti, kyllä, just näin. Tässä kannattaa tehdä silleen, että doppaa tämän paketin nyt hetkeksi aikaa kylmään. Antaa se olla siellä 20 minuuttia, kun dukselle tuli suoraan tuosta pannulta, niin se ei tee hyvää sille kypsynylle. Eli laittaa tämän jääkaappiin, sitten me voidaan tässä rullata toi taikina, tehdä toi kastike loppuun, niin me ollaan sitten 15 minuutin päässä siitä, että ollaan valmis. Tiedätkö, mikä tässä on hauskinta? Me tehdään YouTubeen video, niin tää on editoimisen taika. Ruvetaan duunaa. Nyt on kala kylmästä, se oli noin varti. Taikina on siellä, kaulittu. Taikina on kaulittu, me voidaan vetää tää tähän keskelle. Käsen kaa tarvii olla mitenkään niinku... Se on siellä, meillä on kaikki keskelle taikinaa. Toi kiva suolainen oli toi sieni. Joo, se on nyt se vähän niinku ideana vaan sen takia, koska nyt seinä ei ollut... Sitä kalaa ei ollut suolattu, niin lisättiin sinne vähän suolaa. Saisimme sieltä se kananmunan valkeltoista. Keltuasta. Vedetään tähän ympärille vähän keltuasta. Ja nyt tohon tulee se iberikokinkku. Eikö ei sitä iberikokinkkua tullut tähän? Ei tule tähän. Ei tule. Niin ja toi on nimenomaan pelkkää keltuasta. Toi on jo pelkkää keltuasta, että se niinku... Se nyt liimaa nämä kaksi taikinaa, eli meillä on kaksi taikinalevyä, mitkä me kaulittiin äsken. Eli lehtitaikinaa. Näitä saa tämmöisen isoin levyinä ja sit näitä pystyy kaulitsemaan tälleen auki. Syötetään toinen tuohon päälle. Noin. Tiedätkö, mä näen jo mitä se äijä duunaa. Sä duunaa tuohon semmoisen hienon kalaksi suomukuvion, tiedätkö? Niin, niin tähän tehdään kokonainen kala tähän. Kirkko menee. Niin, niin voi sit omalle faijalle duunaa ihan minkälaisen itse. Mä oon tuohon sulle isänpäivälahjaksi, kirkko menee. Se on tosi. Jep. Mut ei, sit tässä saa niinku ihan artisti saa päättää, että minkälaiset tähän tehdään. Jos tekis lohen, niin vois duunaa ehkä lohen mallisen. Nyt meillä on piikki kampelaa, niin totta kai me tehdään tästä kampelamallia. Niin. Totta kai. Elikkä, jos me lähdetään tosta, noin. Sieltä puoliväli tossa tumalla. Tää on jänne. Joo, tää on tosi tarkkaa, tosi tarkkaa. Ei oo niinku, me oltais hutastu vaan. Tuolta. Kato vasemmalla kädellä. Vasemmalla, molemmilla käsillä. Amatimees. Noin. Mennään vähän pidemmälle tänne noin. Mikä sit täältä? Mennään vähän sisäänpäin. Toi on kiva, kun tuota voi vielä niinku modata tuossa lennosta. Lennosta. Noin. Ja sit tietenkin pyrsty. Totta kai. Eikö se on aikasi? No se on siinä. Toi on vähän kuin pata. Korttipata. Niin, joo kyllä. Aika helpon näköistä. No voi laittaa pakkaseen leikkaa, tehdä vaan kärtortu. Laitetaan koirille. Koirille. Miksi koirat on mun koko sen tämän videon jälkeen? Ne vie Sami lenkille sen jälkeen. Kyllä. Niinku. Sitten toi menee uuniin. Tää menee uuniin, mutta tähän duunataan silleen, että... Elikkä nyt kun me ollaan tässä tilanteessa, nyt mä suosittelen tekemään niin päin, että nostaa tän. No pellille ja pellille. Sitten semmoinen kikka, että jos tästä haluaa oikeasti hyvän näköisen, niin ylimääräinen jauho pois ja sitten tätä kananmunaa. Tulee kiva kultainen väri siihen. Niin. Vedetään kaksi kerrosta kananmunaa. Se on klassikko näissä hommissa. Elikkä ensimmäinen ja sitten toinen vielä. Nyt täällä on vähän tätä sientä jengissä, mutta ei anna tässä häiritä. Ei, se tuo hyvää makua siihen. Eikö se ole just näin, kato? Eikö se ole just näin, kato? Se on just näin. Joo, kauno, jos on katsoja silmissä vain. Jaa, lähtee. No. Ja sitten käytetään puolella eka kerros, vedetään nopeasti se takaisin jääkaappiin, pari minuuttia, uusi kerros.
ja sitten aletaan piirtää. Niin, eli nyt yksi kerros kananmunaa jääkaappiin hetkeksi. Joo. Sitten uusi ja sitten piirretään taas. Niin, ja aletaan kato piirtää tähän kaikki suomut ja kaikki. Tää on no, vähän niinku tekis piparkakkuja koristelis joulu. Isänpäivä pipari. Kirkkomene. Äijät hei, tää on koko perheen ohjelma. Koko perheen ohjelma. Hei Sype, tsiikas tää, ootko sä nähnyt? Mikä toi on? Näkyy YouTubet ja levottomat, jos haluu katsoa tai mitä tahansa. Ai jumalauta. Siis äijän pystyy kattoo jynkkyä niinku keittiössä samaan kuin duudaa safkaa. Niin, siis pystyy viihdyttää. Ja tsiikassa on siis mä ihmettelen jonttu, joku niinku ois sanonut, että äijä pystyy kattoo, tiedätkö, Premier Leaguea tossa samaa kuin sen niin. Mutta sulla oli se jynkky tossa. Mutta äijälläkin näkyy ihan Pornhubiin toi Premium Matchissa tuo. Se pystyy delettiin. Se pystyy ottaa pois sieltä pikavalinnan. Mä nyt menin piiloon. Pystyykö sitä painamaan? Premiumit siellä. Joo. Rehellit. Menihän taas läskiksi. Pakko ottaa vähän takaspäin ruttuun. Kala meni uuniin, tehdään kastike loppu. Eli nyt täällä on kastike redusoitunut, eli ollaan haihduteltu tuota kastiketta, eli kerma puole. Tiedätkö, kun se olisi kiva, kun muistaisi vielä nää niin huomennakin. Mutta onneksi voidaan katsoa tää video aina uudelleen. Niin kyllä. Sen takiahan meillä on kuvaita. Opetusvideot sitä varten, että pystyy sitten keskustelemaan ruodata. Sami nyt... opetusvideot on tuolla. Mut nyt redusoidaan. Eli tämmönen nopea ammattitippi tähän. Eli nyt kun meillä on tää kastike lämpimän, meillä on se tossa kakkosella, 9 on täysi. Niin laitetaan tänne, eli paksunnetaan sitä kastiketta, eli laitetaan sinne snadisti voita. Sytyn. Noin. Ja sit sä voit ottaa sen käsiblenderin, eli sauvasekottimen. Ja vedät sen töpseli kiinni ja sit ajat tän voin tänne. Et ei mä pääsen duunaan. Noin. Vedät sen just noin. Duuna. Noin. Ei tarvi käyttää vispilää, ei tarvi käyttää mitään. Pidät sen vaan noin. Siellä vaan noin ja pyörität sitä siellä. Niin tää sulaa niin. Kohtaan. Niin sulaa sinne ja sun ei tarvi käyttää mitään vispilöitä tai mitään, vaan sä saat tasaisen kastikkeen, mikä, niin kuin, mikä suur... No. Rauhoitu nyt. No. Nyt se nyt pojo on jo sulanut. No. Aika siisti. Nyt me voidaan tästä... Tää on. Onko se, tätä mä enää tarvi? Mä sanoisin, että tää saattaa... Mä etsin ammattimaisesti tohon. Oi että! Maksimissaan snadisti sitruunaa. Ui juu, joo, happoa vähän. Snadisti sitruunaa. Joo, ihan turha. Hei, jättä. Mä en muuten tiedä näitteistä vielä tätä kukkondaalia, mikä tää pöydällä oli. Mikä kukko se on? Tää on meidän sisustuselementti. Tää on ihan roosa favoritti. Sisustuselementti? No, ne ei oo joka pojalla tommosta. Kukko. Se on kukko. Se on Vappu Invitational voittaja. Siis tää on kolme palkinto vai? On. Se on meidän Vappu-kisa ja siellä on harvat ja valitut on tää laatos. Siellä on Kontisen Henkkaa ja on Pikkaraista ja... Onko Jan-Erik Olinia? Ei oo toistaiseksi vielä. Mut katsotaan josko ensi vuonna. Siis mennään se, että meidän kuvaaja ei ollut pelaamassakaan siellä vai ei riittänyt? Kuvaaja on ollut pelaamassa, mutta ei ole riittänyt. Ei siellä ole riittänyt tohon toi. Siellä on iso Pahkalan veljekset ja... Sillä kuvaaja riitti. Lähti. Sillä riitti, autolla riitti. Niin siellä on Svängi, Valliniari, Jimmy Kurki, Pikkaraisen Kimmo ja Kontinen. Ja... Mennään lyöntyä. Siellä on. Mennäänkö? Kameramies Ankka joku päivä voittaa tämmösen kukohimaa. No niin, sehän riittää. Katsotaan ensi vuonna. Ei, mä maistan vähän, kun sä laitat tota siitä happoa sinne. Joo. Mä väitän, että on. Kokeile sen. Jos et tietäis, niin maistaisitko, että siellä on salottisipuli käynyt?
En maista salottisipulia. Nyt on hyvä. Siis eikö se kaipas tosi sitruuna. Tiedätkö mitä mä huomaan? No. Kun on oikea kokki täällä talossa, niin ei käy enää äijä sormet tai tuolla. Että sä oikeesti lusikalkin laitat käteen. Vähän kunnioita. Joo. Kyllä mä sinne vähän suolaa laittaisin vielä. Haluut sä tämmöisestä ei myllystä kaipaa. Vai? Ei se suolaa kaipaa. Laitetaan suolaa vaan. Tekee hyvää sulle. Aika nyt hyvä maakunne. Vähän lisää suolaa, sitruunaa myös. Vähän happoa sinne. Toi on kyllä taitolaji kans toi, niinku, että sä maistat mitä sä teet. No kokki maistaa. Kokki maistaa. Kokki maistaa, näinhän se on. Ootko sä yhden sitä mieltä, että ruoalaitos ei ole niinku, miten Hellevinkin sanoi, ei ole rajoja. Mulla on vähän semmonen kanssa, että kokeilemalla aina löytää ne sopivimmat. Ja... Niin, kyllä ehdottomasti. Ei se käyttää niinku... mielikuvitusta. Niin, ja siis niinku parhaiten kokkeina yleensä löytyy siitä, kun sä menet jääkaapille sinne mitään muuta kuin valo, niin teet niistä ruokasta. Niin, ehkä se taitaa siitä sitten. No niin, eli se alkaa maistua keltä. Niin, sit sä ite menit sinne sit tuon sormides. Mä tein tähän sen takia, kun Roosa vihaa sitä, kun mä aina laitan sormet. No, aika kiva, joo. On kova. Eli meillä on kastike nyt valmis. Ja nyt odotellaan vielä pari minuuttia, että kala tulee uunista, niin sitten me ollaan valmiit pöytään. Mitäs nyt kun ajaa vaan ravintola ja sä näet, että joku kokki siellä maistaa tällä, niin onko se niinku, you're fired? Hei, mites teidän muuten uuden ravintolan vakuutukset, onko Jiirissä? No ei ole vielä, keskustellaan niistä. Katsotaan ne. Aneni äijä on nykyään vakuutusmies. Vakuutusasiamies, entinen okay. Nykyinen vakuutusedustaja. Mutta jos joku haluaa hei, hyviä tarjouksia autovakuutuksiin tai muihin, niin... Se tulee siellä tähän, tähän tulee Suomen, se. Suomen rehellisin vakuutusmyyjä laittaa tonne info. Mutta ei, hei, rehellinen pereisä, eihän sitä muuten olisi tämmösiä, kato pelejä keittiöstä. No ei olisi premium accessia, niin. Mut hei. Sitten. Kala uunis, kastike valmis. Mitä tässä voi hetken, kun ottaa editoimiset aikaa? Siitä on vartti mennyt. Sehän on hyvän näköinen. Oi. Sehän näyttää ihan oikeat kalat. Se on oikeasti kampelan näköinen. Joo. Se on hauska. Nyt meillä on ongelma. Sami, jos meillä on Suomen rehellisin arvosanantaja siinä, niin kuka me pyydetään maistelee, jotta me saadaan niinku... Heille arvostaa. Hei, meillä on se sähkäri ulko. Pyydetäänkö se? Ai toi. Ai tossa se onkin. Niin, kato onkin joo. Käy pyytää. Mä käyn hakeen. Tuleeks? Siis miten sä sait siitä tommosen niinku oikein kampelan näköisen? No se oli vähän se idea. Siinä saa kaikki vähän muotoilla sen näköisen kuin itse haluu. Aika makee. Mä liikkaan tästä semmonen. Tosiaan toi pintakin näyttää niinku niin. Kampelan. Hei sähkäri, haluutsä tulla maistelee? Siellä on isäpäiväsafkat valmiin. Joo, mä voisin tulla. Nää rupeaa olekin jo pikkuhiljaa. Noni, tuu. Ja sit tulee tosi kaunis. Nyt kun se on kaksi kertaa pensattu, niin se tulee hyvä väri. Ja... Tosi kaunis pitää. Hyvä väri. Ja sit ei tässä tarvi mitään, mutta lämmittää kastikkeja ja leikkaa piirakkeja. Kova. Se tulee sieltä. Noni, helvetin hyvä. Katsotaan pöytä. Katsotaan pöytä. Käydään istumaan. Maistelee. Hei, isänpäivä. Mm. Tehdään tää nätisti. Tehdään tää tyylillä. Nätisti. Helvetin hyvä. Oi. Kuka sulla on sähkärinä täällä? Se on yksi tuttu kaveri. Okei. Okay. Vitsi toi on hyvän näköistä. Tää on niin jotenkin makea. Kato! Hei rakas! Oi. Nythän meillä on kaksi ääripäätä tässä. Nyt näyttää hyvältä. No, nyt näyttää tosi hyvältä. Varsinkin tässä valossa niin hyvältä näyttää. Ota pois. Nyt ollaan hei... Nyt oli tullut isänpäivä dinnerille tähän. Kato. Ai. Ui. Aika kivan näköinen. Hei! Koska Suome... Tää on hyvä. Kaksi ääripää. Aivan oikein. Hei, nyt tarvittais... Voisiko sanoa Suomen epärehellisemmältä perheiltä? Epärehellinen vastaan. Se on aika hieno titteli. Aika hieno titteli. Ei oo. Kerro meille... Ihan ansaittu. Ja mitäs tää nyt oli? Kerropa meidän Salmiselle. Toikin on tuo piikkikampela. Yksinkertaisuudessa. Mä olen sanonut Beef Wellingtonin, mutta en onneksi sanonut. Tuossa kastikkeessa tykkää, siinä on valkoviini. Valkoviini, okei. Okay. Näyttää hyvältä, täytyy sanoa, että tälleen sähkärin lounat on yleensä vähän heikompi, niin tää on ehkä... Hei, ehkä... tää on sulle tuttuva, ole hyvä. Kiitos, oi vitsi. Maistetaan. No niin. Koostumus on hyvä. Joo. Vähän aikaa miettiä. On hyvä.
todella hyvä. Tykkää. On. On hyvä. No mitä sä antaisit arvosanaksi? No maista vielä. Mä otan vielä toisen palan. Laitas mulle ehkä, niin mäkin. Joo, mäkin haluan. Mua kiinnostaa. Maistuuko se niinku kampelalta? Maistuu. Okei. Okay. Tämä on hauska tämä idea, mun mielestä mä tykkään tosta, että on kalan malli. Se on tosi hyvän näköinen. On. Kaunistuva väri. Tämä on hyvä. Kyllä mä sanon, että tämä on 5/5. Oi. Tämä on 5/5. Todella miten, hyvä. Miten tämä nyt menee, että täällä on aina vaan vitosia tässä kaudessa ollut? No, en mä uskalla sanoa kokille, se katsoo mua silmiin tässä. Pitää käydä Tää on kyllä mahtavan näköinen. On hyvän näköinen. On tää vähän erinäköinen kuin se äijän Beepmelin. On. Kiitos. Ui. Tässä sinne olla kastiketta. Hei, kai sitä jää vähän. Mä esittelen Roosalle tää ihan omana luomuksena. Ei se usko sua. Hei, hyvää isänpäivää. Hei. Hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää. Kiitoksia kutsusta pöytään. Mainiota. Ja kiitos Syvelle, kun tulit vieraaksi. Kiitos. Tää oli hyvä yllätys. Sait sä ne joulupalat skulaa siellä? No on vielä kesken vähän, mutta syödään nyt eka. Hei, me jatketaan illallista. Hyvää isänpäivää kaikille isille. Muistakaa peukuttaa, kommentoikaa ja tykätkää kanavasta ja nauttikaa. Isyys on hieno juttu, vai mitä? Mahtava. Mullahan nyt ei ole yhtään todistusta. Nähdään. Hei, hyvää isänpäivää. Morjesta Lärppä ja kaikki Laajankokin ystävät. Haluan toivottaa hyvää isänpäivää kaikille ohjelman seuraajille sekä Suomen toiseksi rehellisimmälle perheenisälle Samille. Kukkosen Lassa terve. Haluaisin toivottaa kaikille oikein hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää ja puita! Moi kaikille! Se on Selänteen Teemu ja terveisiä aurinkoista Kaliforniasta. Ja mä haluan toivottaa kaikille Laihakokki katsojille oikein hyvää isänpäivää. Ei muuta kuin kaikkea hyvää kaikille isille ja täällä pidetään teille peukkuja. Kaikkea hyvää. Moi moi. Oikein hyvää isänpäivää kaikille isille, etenkin kaikille teille, ketkä seuraatte Suomen ykköskokkiohjelmaa. Hyvää isänpäivää. Toivottaa Teflon Brothers. Hyvää isänpäivää kaikille faijoille. Oikein mahtavaa isänpäivää kaikille ja terveisiä erityisesti omalle iskälle. Oikein hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää kaikille isille ja lapsille ja äiteille. Pitäkää huolta isistä. Hyvää isänpäivää just sulle. Piu. Oikein hyvää isänpäivää kaikille isille ja isänmielisille. Erittäin hyvää isänpäivää sinne ja tänne kaikille isille. Ja muistakaa semmonen asia, että ilman teitä ei olisi mitään. Terveiset Lapista ja hyvää isänpäivää. Oikein hyvää isänpäivää kaikille. Faijat tuolla oikeasti aika kovi tyyppejä. Ihan parasta isänpäivää kaikille faijoille, faijamieliselle ja faijaksi aikoville. Kimmo Timonen tässä, moi. Oikein hyvää isänpäivää Laihakokin katsojille. No tässä on Vikini viimeinen Ville Kalle, morjesta. Mä haluan toivottaa Laihalle kokille erittäin hyvää isänpäivää. Rakkautta Sami ja kaikki muut faijat. No se on Jerry faija tässä, morjesta. Haluan toivottaa kaikille erittäin hyvää isänpäivää. Ihanaa isänpäivää, kaikki rakkaat isit. Ootte korvaamattomia. Erittäin hyvää isänpäivää jokaiselle Laihankokin ystävälle. Ja meitähän riittää. Hyvää isänpäivää. Antti Ranta, moikka. Kaikille Laihakokki ei ole luottamista sarjan katsojille. Oikein mukavaa isänpäivää ja oikein mukavaa loppuvuotta 2021. Moikka! Hyvää isänpäivää kaikille. Pidetään mukava päivä. Hei, parasta mahdollista isänpäivää ihan jokaiselle faijalle. On tää vaan nätti homma. Vai mitä, poika? Oikein herkullista ja hyvää isänpäivää kaikille isille. Se on kuuluttaja Ylläservi tässä, moro. Terveiset täältä Pirssin ratista kotitörmän juuresta ja oikeinkin hyvää isänpäivää kaikille isille. Ja muistakaahan isäukoille käydä viemässä vaikka kahvit sänkyyn, niin lähtee päivä hyvin käyntiin. Mahtavaa isänpäivää erityisesti Henkalle, Antille ja Mikalle, siis setämiehille. Todella, todella loistavaa isänpäivää.
Hyvää isänpäivää kaikille isille, jotka siellä kattelette laihakokkia. Siim tässä, moi. Mä haluan toivottaa kaikille faijoille hyvää isänpäivää ja muistakaa olla läsnä tässä skideille. Nimittäin te olette oikeasti erittäin tärkeitä hahmoja ihan heidän loppuelämänsä kannalta ja koko elämän ajan. Hyvää isänpäivää. Isänä oleminen. Kovaa, mutta aika ajoin palkitsevaa hommaa, eikä vähiten isänpäivänä. Erinomaista isänpäivää kaikille faijoille. Nautitaan päivästä. Hyvää isänpäivää kaikille.